Må innrømme at jeg leste dette her. Takk til deg. Dette her, det er en bok. Skal vi utgi oss mot deg? Det er helt rått. Ja. Vi skal skrive og lese bøker og være som venner. Og hvis vi trenger det, så et par-tre ganger i uken til prostituerte og dyrke avvikende for fysisk sex. Hei! For Erik. Det er ikke tilfeldig. Det er ikke tilfeldig at vi er sammen. Sikker på at vi hadde sex allerede andre kvelden. Jeg skjønner ikke hvorfor jeg var så nervøs. Du var så søt. Det der holder ikke. Skyldfølelse er slavemoral. Noen ganger så må du bare være litt Zarathustra, ikke sant? Vær litt slem. Det er ikke noe problem med å få pult her. Det tror jeg med den hippie-jugend sa jeg som er. Sånne folk som han er det verste jeg vet. Det du vet, det er jo krig og George Bush og Verdensbanken. Den gjengen her er den mest pubertale gjengen med drittunger jeg har møtt noen gang. Nei, sorry, vær så snill, vi har fått nok en klage. Kan vi bare roe oss ned litt grann, ok? Sorry. Jeg har ikke noe lyst til å skrive lenger. 5, 4, 3, 2, 1. Saat 10% joka tunnista, jonka hommaat mulle. Sitten sä laitat mulle tekstiviesti, missä on aika ja paikka. Ja jos niillä on jotain erityistoiveita. Katsoit, että siellä ei ollut kamerat piilossa. Mitä kameraa? Eli et kattenut. No mä voin kertoa sulle. Se kuvasi koko homman videolle. Ja nyt just tällä hetkellä se ja se ukko kattelee koko sitä hommaa telsusta ja runkkaa. Keikka päivässä, viikonloput vapaata. Joo, perheparissa. Mitä sulla jää kuuska? Mitä sä niinku kuvittelet, että sä osat mitä tehdä? jää kuuska Jos käteen sulta, niin mitä sulla? sä niinku ajattelet, että on sun spesialiteetti? Tässä on kyse naisellisen itsetunnon kohottamisesta. Elämänlaadun parantamisesta. Ne haluaa seuraa. Ne haluaa, että niitä kehutaan. Mä en tietäisi, mitä mä vastaisin tähän. No, käytät sitä Michaelia. This is Hot Date Michael States. How can I help you? Mitä vittua sä puhut englantia sen? Olen valmis lähtemään, lähden vuoksessa. Olen valmis kuolemaan, kuolen vuoksessa sun. Olen valmis nousemaan, nousen vuoksessa sun. Olen valmis kaatumaan, kaadun vuoksessa sun. Helmät ovat pilaantuneet kaislakoreissaan. Voinko vielä tehdä jotain kutsussa? Niin, mä tulin vaan sanoa, että sä voit suositella mua sun kavereille. Jos it.
pénz? Hol a pénz? Hol a pénz? Hol a pénz? Hol van? És te hová akarsz menni? Arra, ahol valahova. Hol? Haza. Hová haza? Ez haza, szüleidnek. Akarsz menni anyukához és apukához? Igen. Hiányoznak? Kicsit. És nem baj, hogy bántanak? Az rossz. És hogy bántanak? Úgy. De előbb azt mondtad, hogy téged nem bántanak. Hát nem minden nap bántanak engemet. Nek vagyok rosszak, bántanak. Merem acolo sus, da? Разрубленных тошнило задачерил, который сопротивлял превышению пошло. Медведь был камин.